huomenna ja huomenna. Mä oon tässä aamupalalla ja lähden kohta töihin. Ja siis mä nukuin niin huonosti, mulla oli kunnossa semmoinen liskoyö, nyt kun olin siellä baarissa edellisenä iltana. Niin mä nukuin oikeasti ehkä tunnin ja mä pysyin tähän sikana. Mä en edes tajunnut, kun mä meikkasin, niin mä tein ihan väärässä järjestyksessä kaiken. Mä sotkin vai jotain. Tietenkin ihmisen näköinen. Mun pitäisi nyt lähteä tästä tosiaan töihin. Otin vähän vissyä, jos sillä vähän heräisi. Ja sitten töiden jälkeen mä käyn kai sisko mun mulla sovittaa sitä, missä me kostetaan se home. Jos katsoitte aiempia vlogeja, niin siellä taisi olla siitä. Niin mä käyn... Siis soittaa, että onko se sopiva nyt jo, mun voi tehdä sitten sen loppuun. Ja sitten mä vien samalla sille yhden mekoon, mikä mun pitäisi laittaa mun työkaveri häihin. Että jos se saisi tehtyä sille vetoketjuun jutulle jotain. Mä oon lähdössä nyt tänne ja mä olin niin laiska, että mä en jaksanut edes laittaa farkkuja. Joten laitoin vaan lekkarit ja uudet popot testiin ja huppari ja tämän bomberin. Siellä nimittäin sato vettä koko yön. Joten keli is not the greatest. Joten, yritän olla jäätymättä näissä. Mulla on ollut kyllä hirveän kylmä koko ajan, että mitä varmaan pakko lämmittää sauna tänne. Mutta nyt mä lähden duuniin. Kävin hakee mun DNA:n paketin tosta matkahuollosta. Mä haen vielä mun Stockmannin paketin. Ja sit mä menen mummolle. Ja sit kotiin. Mä oon nyt kotona, pojat hulluina, joten täytyy mennä viimeinen ulos. Vai mitä pojat? Pihalle. Ok. Ulos siisti. Avataanpas tää Stockmannin paketti. Täällä on pari niitä Urban Decayn niitä huuli. Niitä päällyslakkoja vielä, koska nyt oli pari uutta väriä, niin en saa. Ensinnäkin löytyy Urban Decayn Heavy Metal Glitter Liner. Elikkä mulla on tää kultasena ja semmosena jännän hopeisen vihertävän semmosena, en osaa selittää. Tää on sävy Glam Rock. Ja mä käytän näitä niinku joko ihan linerina, tai sit niinku tehostamaan lumiväri niinku sitä vaaleita sävyä siinä yläluomella. I like it. Sitten löytyy vielä näitä Vice Special Effects huuliväri... mitä nämä on? Huulipäällysvärejä? No, en tiedä. Ihan sama. Tämä kultainen on siis se, mitä mä alun perin, kun mä näihin olen törmännyt, niin himoitsin. Mutta tätä ei silloin ollut tuolla myynnissä vielä. Mutta nyt siinä oli tullut uusia sävyjä ja nyt sitä oli, joten pakkohan se oli saada. Nyt mulla niinku periaatteessa löytyy kaikki tämmöistä. Tosin haluaisin mä nää kaikki, mutta nyt mulla on vähän niinku joka... sävylle kuitenkin sopivia, kun sit on toi violettinen ja tämmönen punertava, mikä käy sitten myös punaisille aika hyvin varmasti. Joten, nice. Nyt mä rupean katsoa Emmerdaleä, koska se alkaa nyt. Pardon me face, mä just puhistin mun silmämeikit, niin mulla on vielä tää poistoaine naamassa. Mutta mä unohdin siis Ylri taas, että mä blokkaan. Tosi en mä mitään tehnytkään. Mä tekstasin Jenulle sika kauan, mä kasin sohvalla tekstasin Jenulle. Sitten mä soitin Lapalle, lähdin käyttää koirat. Ja puhuin sen kanssa puoli tuntia puhelimessa. Ja sitten mä oon kattonut Gilmoren tyttöjä. Tilasin yhden pelin, mistä voi tehdä videon. Ja en muuta tehnyt. Mä oon nyt myös suihkuun. Mun piti mennä tunti suihkuun, mutta I'm a lazy shit. Joten mä vielä kerin. Kello on 10 siis, jos mä sanon. Ja mä lähden pesemään mun hiukset ja ensimmäiset nukkuu. Mut piti sanoa sitä, että se... mä oon ehkä puhua sitä aiemmin, kun se mummo mulle sitä hametta tekee sitä mekosta. Niin se oli tosi upea. Se sit puuttuu enää oikeastaan napit takaa. Niin sit se on valmis. Jee. Ja se myös vähän fiksailee sitä mekkoa, mikä mun on tarkoitus laittaa sinne työkaveri häihin. Tai niinku fiksailee sen niin, että se vetoketju pysyy toivottavasti kiinni. Koska se on nyt silleen, että sitä puuttuu se lukko. Joten jipii. Mut joo, nyt mä aion mennä pesemään hiukset ja nukkumaan, koska uni is important. Suihkussa on käyty ja mä oon itse asiassa nyt menossa nukkumaan. Sori, että näin tapahtumaan oikein tässä vlogissa mitään, mutta välillä nämä on tällaisia nämä päivät, että mä en tee mitään. Ja varsinkin koska nyt kun mä olin siellä baarissa ja niin silloin aina menee yleensä nämä maanantait vähän tälleen. Monesti myös tiistait ja keskiviikot, mutta huomisellekaan mulla ei taida itse asiassa ole hirveästi suunnitelmia, mutta
keskiviikko on musta vapaa päivä. Ja mä ainakin leikkaan varmaan Ella hiuksia ja myöskin Ellan kanssa kuvataan ehkä, jos ehditään, niin yksi video teille. Mutta se on vielä vähän auki, koska ikinä ei tiedä, jos tulee jotain muuttujia tässä vielä ennen sitä. Mutta toivottavasti saadaan Ellan kanssa kuvattua se, koska meidän pitää nyt kuvata se video jo 100 miljoonaa vuotta, joten toivon mukaan nyt sitten saadaan se kuvattua. Mut joo, jos ette huomannut, niin mua on jumittanut tänään koko päivän tosi pahasti, kun musta mä osais puhua. Joten nyt mä lähden nukkumaan, niin katsotaan, että huomenna on vähän virkeämpi päivä. Vai mun silmässäkin jotain skeidaa. Auts. Mut joo. Laita peukku, jos tykkäsit tästä vlogista ja tilaa kanavaa. Ja palataan huomenna. Moro!